heippa! Mä ajattelin tänään kun vaivattaa My Day-video. Jade on täällä aamupalalla. Iso kasa puuroa. Oli hyvää ruokaa. Kiitos. Nyt mennään leikkimään. Jade söi siis äsken tätä puuroa. Tää on Piltin luumuomenapuuro. Ja näitä löytyy kaupoista eri makusinakin. Niin ollaan aina vähän vaihdeltu makuja. Kaikki menee Jadelle. Niin. Nyt on leikkien aika. Millä sä haluut leikkiä? Kiltti ja vahva lohikäärme Inna vartioi työkseen kuninkaan linnaa. Äiti kuivaa hiuksia. En mä voi vaihtaa vaatteita, jos sä käännyt koko ajan. Hei. Mä tilasin Jadelle tämmöseen ihanan rusettipidikkeen. Ja tässä on Jaden päivän asu. Kuti, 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 kuti. Tuolla on lisää rusetteja ja sukka on taas tippunut. Nyt me lähdetään vaunulenkille. Jade pääsee päiväunille. Nukuitko sä vaunuissa päiväunet? Meillä ei ole sellaista kellon tarkkaa rytmiä. Että Jade on nyt välillä ollut sille yöllä vaikka tunninkin hereillä. Mä en tiedä vaikuttaako noin hampaat kun ne tulee. Niin sitten jos se on yöllä hereillä, niin se tietenkin nukkuu aamulla välillä sit pidempään. Että ei ole sellaista tarkkaa aikaa, monelta se herää aina. Mut noin 8, 9, 10 aikaa. Ja sitten syödään aina puuro. Ja välillä mennään sen puuron jälkeen vaunulenkille, niin kuin tänään. Mutta joskus mennään vasta seuraavan ruoan jälkeen tai siitä seuraavan ruoan jälkeen. Joka päivä yritetään mennä vaunulenkille. Ja seuraavaksi Jade syö sitten kasvis, kana, liha tai kalasose. Mala nyt tekee ruokaa. Ja tänään meillä on seitikalaa, perunaa, kukkakaalia, porkkanaa ja herneitä. Ja tästä tulee niin kuin mulle, Antille ja Lukakselle. Ja sitten Jadelle tää ihan sama, mutta sose-versiona. Nyt on perunat ja porkkanat kuorittu. Tässä on nämä Jaden kasvikset. Täällä on Lukaksen, mun ja Antin perunat, vielä ihan kovia. Ja täällä on Jaden kasvikset. Noin 10 minuuttia kiehuu ja sitten muussataa. Jauhoihin kala. Sitten kananmunaa. Ja meillä oli korppujauho loppu, niin mä tein kaurasipsistä tämmöiseen korppujauhon korvikkeen. Testataan millas tulee. Jade! Jade on taas mun jaloissa.
Sitten tänne näin. Tuolla on jadenkala. Oho. Nyt muussataan jadenruoka. Ja mä pakastan tästä sitten loput. Meillä on jadenkaa nyt ihan sama ruoka. Ja otin vielä äsken Instaan kuvia tästä ruoasta. Jadelle ei ole tullut mitään ruokaa vastaan, mistä se ei tykkäisi. Äitikin maistaa. Hyvä. Tää on toinen kerta, kun Jade joi maitoa. Aamulla heti kun heräs, niin joi. Ja nyt joi ruoan jälkeen ja nukahti tähän. Mä koitan nousta täällä teillä. Netissä on näitä vauvojen ruokajuttuja. Niin Jade menee just tän taulukon mukaan. Aamulla oli eka äidinmaito, sitten puuro. Ja sitten sen jälkeen oli soseateria ja sit äidinmaito. Et sille on väli, kumpi on ekana, se ruoka vai äidinmaito. Ja sit just tulee näin. Ja toi maito on vielä Jadelle tosi tärkeä. Ja Jade ei juo vettä, koska siinä äidinmaidossa on 87% vettä. Lukasveli tulee koulusta. Äiti avaa jaloilla ovet. Onks sun Lukas avain? Ei tää aukee jalalla. Kun mulla on toisessa kädessä kamera ja toisessa Jade. No kun mulla on vain jalat. Lukasveli tulee. Oliks kiva päivä koulussa? Äiti laittaa sulle tää. Äiti laittaa liian. Kova nälkä on taas. Nyt Jade syö tämmöseen välipalan. Tässä on aurinkoinen ja persikka ja banaania. Niin kumpaan sä kosket ekana, niin syöt sen. Mitä? Se. Jade sai valita, kumpaan se haluu. Tuliko sulle Lukas läksyä? Joo. Oli hyvää. Me ollaan nyt lähes mun porukoille. Ja mä otan Jadelle sinne tämmöseen ruuan mukaan. Sitten täällä on vaippoja ja pukluliina. Ja tää mukaan. Kettu Repolainen. Meillä on nää vaunut vielä tässä makuasennossa. Mä oon miettinyt, että laittais tähän sen istuin. Version. Mut kun Jade tykkää niin nukkuu näissä tälleen, nytkin se heti nukahti näihin. Kaupungin ainoa lumikasa. Mä hain tämmöseen postipaketin. Tää on yhteistyö ja tästä on tulos Instaan kuvaa. Ja sit mulla on vielä tuo keskustan postissa toinen paketti. Haettiin vielä tää toinen paketti. Lukas menee rappuset ja me mennään hissillä. Täällä on vähän ahdasta. Jade kattoo kaloja. Mä kans. Taas on kova nälkä. Paljoa veljekset. Jade pitää syöttää aina nopeasti.
Nyt ollaan menossa kotiin. Joo. Ei oo kivan näköinen ilma. Hei. Isi syöttää täällä Jadelle iltapalaks puuroa. Vaihdettiin jo yövaatteet päälle. Ilone. Oli hyvää. Loppu. Saat vielä tämmösen appelsiiniherkun. Tää on kätevä tää makututti. Onko hyvää?